Morjensta. Täällähän on tämmönen Pistenbully latukone. Taas jälleen kerran ollaan tämmönen tältä törmätty. Tämä on paljon pienempi, tämä on satanen mallilta. Se mitä kuvattiin sinne aikaisemmalla videolla, niin se oli paljon isompi. Sama tekniikka tässäkin näkyy olevan tämä perällä tämä. Onko tämä nyt jyrsimeksi, kun ne puhuu ja hydrauliikkaa kummasti ja ladut pystyy tuolta näköjään, kaksi latua pystyy ajamaan kerralla. On, tämä on tämmönen. Ei niin, en muista sitä mallia mikä, mutta isompi se oli silloin kuin tämä. Tämä on varmaan tuonne hiihtolavuille ja tuonne niin hyvää vehekkua. Tämmönen kappea ja pieni. Ja puskulevykin on tässä huomattavasti pienempi kuin siinä aikaisemmassa. Ja siinä toisessa mitä kuvat. Mutta varmaan kätevä peli. En tiedä pääsekö ensi talvena tämmösen kyytti. Yritys on ainakin, että yritetään päästä. Katsotaan onnistuuko se. Näitä on täällä. Joo, mutta katsotaan, lisätään tämä sinne. Varmaan lisätään, että video, yksi video tulee näistä, kunhan nyt katoo. No tuolla näkyy tuota terrää kanssa. Kohtahan se on syksy ja sitten pääsee nämäkin taas töihin.